teitä tässä. Selvä. Katso nyt. Siis WTF. Totta jumalauta. Siis OMG. Merkeles. Päivää. Keitäks kahvia? Sulla oli komia averiluokkaa. Joo. Me tultiin niinku hakemaan muistitikkuu. Muistitikku. Me ollaan nyt 5 viikkoa katsottu internettitelevisiosta sitä meidän videota. Se kuuluu meille. Mikä video? No siis me jätettiin se meidän tikku tonne PC3. Ja sä näit. Sä olit ainoa, joka näki. Se on perkele sillä lailla, että sä oot sen tikun sieltä luokasta varastanut. Se on Jumalan vale. Köyhä kouluttaja rakennuttaa tuollaisen averiluokan, johan se nyt olisi ihme, jos olisi omalla rahalla tehty. S-arvalla voitin. Da S-arvalla. Kaskue haikara tuono. Tiedätkö, Riipi, mä oon tässä viime aikana miettinyt sua ihan erityisen lämmöllä. Onks sul tulta? Pitäis ruokkia lampahat tuolla. Sen kun teet, niin mä hoitaa sen täällä puukolla. Kyllä mä sen näin, että jotakin te sinne luokkaan kätkitte, mutta en mä kunnia sanalla. Lopeta valehtelu, saatana peliriippuvaane. Kyllä mä sun mielelläni mänttäisin. Mutta myöhäistä se nyt on. Se olisi pitänyt jo silloin heti tehdä. Mikä täällä haisoo? On aviriluokka, joka täällä haisoo. Kyllä muuten lähti. Ja kovaa. Ristuksenko? Kyllä mä niin jotakin näin, että te jotakin sinne luokkaan kätkitte, mutta en mä kunnia sanalla. Ei, Kumminkin ruokkia lampaa. Joo, no niin, jatkuu tuossa. Joo. Pitäkää ne peukkuja edes. Siis ei. Ei voi. Päivää.
Keiteks 5 viikkoa me ollaan vahdattu internettitelevisiosta. 5 viikkoa me ollaan vahdattu internetin. Ei rupia hymyilemään, perkele. Se on perkeles asia sillä lailla, että sä oot sen tikun sieltä luokasta varasta. olisiko sulla Sen puukolla, jos sen teet. Päivä. Keiteks kaffia? Köyhä kouluttaja rakentaa tuollaisen averiluokan. Muistitikkua. 5 viikkoa. Joo. Se on perkeles asia sillä lailla, että sä oot sen sieltä luokasta varastanut, äläkä nauraa.